Oisko nytten russi? Ei mä oon ammuin pois pistoon. Melkein. Otetaan russi, joo. Näis se on. Biohazard container unknown. Clear to engage. Ashi vois tehdä reiä siihen. Nice man. Menee jo. Pärisee. Nyt. Ei mitä Tino. Vittu! Kaveri oli teidän vieressä! No, joo, mä ottaa sut. Jatka. Mene. Yes, thank you. Tosta huumeita. Tossa yks. Joo, siellä on alibi siinä. Tää pärisee lisää. You've been exposed. Klooni. Resume securing the container. Ampusit mun. Stop securing the container. Biohazard container located. 2v1, missä vika? Saitella vika. Eko. Teillä on aikaa. Joo. Nice! Vittu, nyt oli vihanen pää. Meinasin sanoa, että teillä on aikaa drone tässä. Ota tätä. Okay.